mä toden totta. Mä en täällä näy. Ei onneksi näe mitään. Hetkinä, miten tästä säädetään? Ei, niin sitä ei täällä mitään, kato. Ei muuten näkään. Voi miten ikävä. Niin. Ai että nytkö minua haetaan? Minä olen täällä. Täällä olen. Halo. Joo, ei siinä mitään näy. Joo, ei näykään. Kato. Suokin, niin sä oot ihan inkognito olla, kun... Mä näytän miltä? Parpapapalta. Mä olen Parpapapan kanssa lähdössä. Toden totta, mihin me mentiinkään? Mä en oikein tiedä, missä me käydään jossain. Käydään jossain. Pyörähtämässä. No, mä oon tosi nättinä, että mitä jos mentäis Kulosaaren kasinolle taas. Eiku, eiku sinne. Se varmaan auki. Niin se, missä, mikä se olikaan? Niin se Kulosaaren kasino, niin. No niin, vaikka. Joo. No, mitä sä oot tänään tehnyt? No, no. Ja toden totta, mutta sä oot riippuvainen tosta puhelimesta. Niin olenkin. Sulla pitää hommata lankapuhelin, että kuvaa ittees koko ajan tolleen narsistimaisesti. Jaa, kateelliset haukkuvat minua täällä. Mm-hmm. Toden totta, mutta siis tää on ihan pimeä, ei nyt, että kukaan jaksa katsoa, no niin tsau. Hei, ai mitä? Joo. Eikö? Tuolla, tossa 30 metriä tonne. Joo. Joo, niin tota, me tultiin tota, ajaa, voi ei. Joo, me ollaan menossa Mäkkiin ja... Voitteko kuvitella, me ollaan elämysmatkalla Kontulan ostarilla. Joo, ihan silleen niin kuin vaan vahingossa tultiin tänne. Tämähän on just sellaista musiikkia, mitä säkin kuuntelet. On, on. Mä kuuntelen venäläistä musiikkia kotona. RuTV. Tässä. Onko se kiinni? Ei, me joudutaan leikkikentällä. Ah, siis ei, miten täällä menee kiinni näin? No, mutta täällä onkin hyvä meininki. Heti löysin niinku ystävät tosta. Ei olisi kannattanut lähteä siitä. Ai hei, mullekin tupakka. Eikö sulla ole? Ei ole mukana. Mä niin tunnen vittuun sun kavereen. Vittuun? Ei mulla ole sellaista. Kenenkä? Noidenko? Okei, okay, joo. Oota, no mä pääntän nyt pois. Sä haluat siis oikeesti ilmoittaa ihmisille, että sä oot mielisairas. Tämä on avunhuuto Diana Ballilta. Tohon ei kuulu muuten varmaan sitä. Toi musiikki tuolta kaukaa. Niin, semmoista meininkiä oli eilen sitten. Friendi soitti, että oletko kykeneväinen tulemaan alakertaan nyt heti. Mä sanoin, että totta hemmetissä, laitan vaan kengät jalkaan ja käsiveiska tohon olkapäälle, niin vamos a la playa. Tämän videon tarkoitus nyt on sitten kertoa se, että muista, että oi, elämässä täytyy olla ainakin mun mielestä hulluttelua ja huumoria. Muuten tää olisi aivan liian hemmetin tylsää niin kuin ja kaavamaista. Ja varmaan tämmöisen muovisen noidan suusta kuulostaa hassulta. Mutta muista, sinä juuri siellä olet kaunis sellaisena kuin sinä olet. Eli ihan vaan siitä vaan sellaisenaankin voi lähteä aivan hyvin liikenteeseen ja ulos. Että minunkin siskoni siellä, kun katsot tätä vlogia, niin kokeilepas joku päivä vaikka käydä kaupassa ilman meikkiä. Kokeile, pystytkö? Joo, tänään on yhden baarin avajaiset. Mä en ole käynytkään baarissa sitten hetkinä. Ei kun kävin mä sitä karaokeella olla jo tuossa pari viikkoa sitten. Sellaista. Ihanaa viikonloppua juuri sinulle. Oi, ja Hulda huokas. No niin, heippa.